Meikälä noitsi tervetuloa Hunger Gamesien pariin. Pelaillaan Mahinplexissä yksin. Okei, nice. Nice. Nyt meillä on Beastmasteri, joten tää ei haittaa yhtään, vaikka saatiin kirves. Joo, täällä on kivimiekka, nice. Tapetaan tää. Wall target. Nää on tiimi. Nää on tiimi. Joo, nyt on tunnolla. Nää ei niinku millään suostu osu toisiinsa. Okei, nää fightaa nyt, mä en fightaa. Tämän päällä. Ja mun selkä yritetään tulla. Se ees tuu, nice. Nautin. Joo. Try hard. Mikä miekka se on? Stonesford. Nope. Nope. No, nope. I refuse. Actually, I don't. Cause I'm backstabbing you. Motherfucker. Oh shit, se on barbaren. Levis. Good fight. Good fight. Nautin tosta tappelusta hyvin paljon. Ja nyt meillä on Rodi. Koska mä tiesin. Koska se tappoi sen Rodi jätkän. Ketä mun piti tappaa. Onneksi se tappoi sen. Koska nyt me saatiin se tapposu tosta. Joka on todella nice. Me ensatetaan varmaan kaikki meidän armorit täällä. Paitsi että me saa Bobby. Ei saa. Katsotaan nopee enchantata chestplate, jos ei enchantatakaan. Enchantata housut, rip meidän pihvi, rottu. Ja enchantata chestplate äkkiä. Enchantata kengätkin. Rottu. Enchantata vielä kypärä. Rottu. Rottful. Okei, nyt tapetaan tää. Good fight there, buddy. Täällä katsotaan myös elokuvia. Täälläkin. Miksi aina kun mä kuvan, niin täällä kattoo joku elokuva? Mä häiritsen hyvin paljon. Mä kuvan aina silloin, kun joku kattoo elokuvaa. Ettei kuulu oikeet taustaääntä. Let's kill Laura. Mulla oli hirveä kill Laura, koska mä hakkasin nyt molempia. Tyyli mä oikeesti hakkasin vaan saman kohtaan ja sitten ne molemmat hyppi siihen koko ajan. Aika helppo. Mut joo. Taas lisää stickin, että lakas lisää arveet, mutta meillä ei vieläkään. Ja jostain kumman syystä meillä ei ole vieläkään buffia. Eli semmoista kuin bögen. We need bögen. Okei, täällä on 70 blokkeja tänne päin, jantteri. Joo, se on tossa. Sillä on Iron Host. Otapa taas. Ja se on Brawler. Joo, I knew it. I freaking knew it. Ja nyt se menee veteen. Meillä ei botchkia. Jokainen ihan perun rip. Joo, sit kattakaa, se menee vielä. Ei vitsi! Good fight. Nyt me saatiin Bobby tästä. Aha. Nyt meillä on timanttikin. Todella nice. Iron Fool ja timantti. How can this get better? Aika läppä tää kala. Niin. Ja mulla huudettiin asia tosta nopeasti. Pitää editoida tästä tätä videoa, että saan mahdollisimman vähän taustaa niitä. Ei! Saanko mistä on tosta? Nice aimbot. Aimbot vai bow aimbot? Niinku mulla oli kill aura. Itse asiassa se ei oo aimbot, se on ihan kill aura. Mitä todennäköisemmin. Ei kukaan käytä aimbotia nowadays. Paitsi jos joku haluaa voittaa. Se on aika helppo tapa. Täällä on timanttikengät. Lol, tää pitäis sopan. I don't know why, but okei. Okay. Mä avaan kohta ro... Eiku bow spammiit tota.
No niin, nyt. Mä oon paskin poistunut ikinä. Okei. Good fight oikeesti, koska timantti kengät, todella nice. Aika hieno timantti tässäkin päkissä. Koska tää on tämmönen niinku pink päkki aikalailla. Sillä ei luo just päkkiä paljon. Me saatiin se sen takia aika lailla pelkästään. Kyllä mä tässä muutenkin varmaan saatu. Se olisi kyllä fightannu. Hirveen moni on tänään kattonut kyllä Brawleria oikeesti. Ja mulla on ihan sama, voitaanko mä vai en. Mä oon tänään yrittänyt kuvaa niin monta peliä, niin tota, mä uppoin joka tapauksessa, sitä yrittää tulla selkä. Joo, älä tuuva. Rottu. GF. Ei kastu mistä. Ei, se on tos. Mä halusin tehdä niinku... arroit. Lol. Mä yritin mennä vielä päälle tos lopussa. Okei. Mä voisin targettaa tän, koska mä oon ton Rohan, jota on aina tappanut kerran. Mä ihan sanoin tästä. Mutta on niin molemmat pakoon. Like no boy. Sulla ei ole mitään mahdollisuuksia. Mun kamoja vastaan. Mulla jää 5 HP. Vitsi lag! Lag please. Kuul mä huolasin mun koira. Riff. Keke. En tiedä mitä mä pelleilin tossa, mutta keke. Okei, mä laitan nää päälle, koska ne oli hieno. Mut joo, kiitos kun katsoit. Painakaa peukutilaispeet, pidette. Mä näen tulevaisuudessa. Sijasti söis. Ciao! Yeah!